Suomen valkoinen ruusu, joka Lapissa kasvaa. Se on Suomen siniruusu. Se isänmaa taivahan johdattaa. Suomen valkoinen ruusu, joka tuulessa Suomen liehuu. Suomen leijona ruusu ansiosta, jonka isänmaa pelastuu. Suomen valkoinen ruusu, sinivalkoinen leijona ruusu, kunniamerkki sinivalkoinen. Ikki oma isänmaan Suomi. Suomen valkoinen ruusu, se keväisin puhkea kukkimaan. Suomen suurin ruusu. Se kukoistaa meille kaikille. Ainiaan.